Suomi, Suomi, Suomi. Täällä modernin tiedonvälityksen mekassa kansalaisten tiedonjano tyydytetään moninaisin medioin. Ahkerat journalistimme puuttuvat rivakasti yhteiskunnallisiin epäkohtiin ja kansalaisten mieliä askarruttaviin kysymyksiin saadaan nopeasti tarkat vastaukset. Televisioviihteen jo entisestään korkeaa tasoa nostetaan tässä huipputeknologian maassa useasti interaktiivisin teleäänestyksin ja printtimedian puolella journalismin parhaimmat perinteet pidetään mitä korkeimmassa kunniassa. Ja paskan marjat! Televisio- ja iltapäivälehdistö tarjoilevat ainoastaan samaa isoveli-idoli-iskelmä missi soopaa ja Suomen suurin sanomalehti täysin häpeilemättä liputtaa yhden ehdokkaan puolesta rivien välissä. Ajankohtaisen kakkosen kaltaiset sosiaaliporno-ohjelmat näytetään ennen lasten nukkumaanmenoaikaa ja ilman asianmukaisia varoitusotsikoita siitä, että sisältö on kammottavaa lässytystä. Suomalaisia politiikan toimittajia kiinnostaa ainoastaan oman nerokkuutensa esittely latelemalla oma kysymyslistansa läpi vaikka väkipakolla, ja minkäänlaista huomiota ei kiinnitetä siihen, ja antaako puhuva poliitikkopää ollenkaan vastauksia kysymyksiin, vai onko sen tuottama jauhanta silkkaa hevon kiki? Hyvät katsojat, tässä ohjelmassa kerrotaan se, mitä muut eivät uskalla kertoa. Tässä ohjelmassa ainoa puhuva pää on ämpäripää! En saa selvää. Moi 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 moi. Kuuluuko? Hyvät katsojat, meille politiikasta ja yhteiskuntaelämästä elantonsa saaville presidentinvaalit ovat kuin jouluikään. Oi, mikseivät ne voi olla joka vuosi, minä kysyn. Ajattelin kuitenkin juhlistaa tässä presidentinvaaleja aloittamalla vuoden 2006 pikkujoulukauden nyt presidentinvaali viikonloppuna. Sen kunniaksi aionkin teille demonstroida, mitä kolmessa kärkiehdokkaassakin joulumielisästi on. Ensin viesti Vanhaselle, Nurmijärven kostajalle. Teiltä varsin puuttuu aatteet, niin kuin keisarilta vaatteet. Johtaa hallitusta, jossa itsekin on vahingossa. Vaikka rilli toiseksi muuttuu, valtiomiesnäisyys puuttuu. Kannattaa kai Saulia voivat, kaikki maamme tupakoivat. Mielessään on outo liitos, EU-NATO-ristisiitos. Poliittinen testamentti, sanat työväen presidentti. Auta ei ees puhe suora, on pohjimmiltaan rahalle perso. Täältä väijyy Tarja Pentti, hedelmäpeli presidentti. Vaikka vaikeet aiheet kaihtaa, levyä ei osaa vaihtaa. Haluan poistaa nukke tosta, hyvinvointi potkistosta. Koko kansan oma Tarja on valtakunnan vessaharja. Bjarne Kallis on presidentinvaalien ehdokas, joka vastaa Polar 15 juustoa. Molemmat ovat jotenkin köykäisiä ja aika tavalla mauttomia. En saa selvää. Moi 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 moi. Kuuluuko?